tätä niinku voi tehdä. No, ole koitere Helmisen Karjalan maan kiinni. Tadee! Mitä täällä laulaa? Nyt on sitten 2 tunnin jälkiistuntoa tälle kissulle. No niin, kissalle tulee 2 tuntia jälkiistuntoa. Kello 13-15. Kello 13.00 alkaa jälkiistunto. Jälkiistunto päättyy normaalisti kello 15, mutta valitettavasti mulla on vähän tämmöstä flunssaa. Flunssasyyskauki, joten jälkiistunto päättyy vaikeuksellisesti kello 14, joten sinä sulle muistot ja järvet kisaajiemme tiedossa. Pisteen ero Suomi-iskelman jälkeen Pekala 4, Teemulla 3. Poistelun jälkeen. Laitetaan vastausvuoro, Pekka vastaa ekaksi, Teemu toisena. Kun mennään ajankohtaisiin asioihin. Kysymys 1. No niin. Oli yksi loppukesän paljastuksista. Mihin siinä viitattiin tai mihin tässä viitataan? Uutisista, hyvä iltaa on kuulostani. No niin, elikkä tänään Bulgarian lähetys Sörnatun jatkuu tässä ytimessäni. En tiedä miksi tuli tänne, mutta kuitenkin uutisten lukemieni mukaan ainakin 500 ihmistä on kuollut ja senkin takia myöskin, että tämä pastat alkoi ylikypsymään Timo Soinin kotoa. Mikäänpähän on vanhempaa perua, jos ajankohtaisuudesta lähdetään, niin tuo patsas on tuoreempi tapaus. Eli treenikästä kautta studio, mitä se nyt sitten olikaan. Soittotila. Molemmat ottaa pisteen ajankohtaisuudesta. Pythoa puhukummin vaikuttaa hengitykseen raikkauteen voimakkaan raikkaalla metallilla sekä neutraloimalla hengitysten rikkiyhdisteitä sinkin avulla. Rikkiyhdisteet aiheuttaa pahahajoista hengitystä. Lisää uutisista. Ensimmäisessä kiinnityksessä on Sibeliuksen Malmsteen, Kärjen, Helismaan ja muiden lisäksi yksi eläväkin legenda. Kuka? Katsotaan mitä muille katseille kuuluu. Joo, kyllä se oli Kata Helena ja uutisen, että se kanssa luin. Katri vastaa, molemmat vastaavat aivan oikein. Mutta onhan siellä elävä legenda, se on vielä olemassa. Tietysti miehet on vaihtunut monen kertaan. No sitten Katri Helenakin voi olla elävä, vaikka kuinka pitkään henkilö vaan vaihtuu. Sitten tulee Katri Helena Experience, niin kuin nyt on Dire Straits Experience tuossa. Aivan. Kolmas ajankohtaiskysymys. Otetaan tämän päivän hittilista esiin ja kysytään, kenen päivän hittejä on tummansininen seuralainen. Tummansininen seuralainen. Joo. Mulla ei nyt, en mä muuta mieleen kuin Janna. Janna? Onko näin, Teemu? Kyllä, se nyt vähän menee pitkän linjan mieheen, eli karjalaisen Jukka. Ja kohti tuota kameratakkaa. Katsomattomuuden takana pelko. Mä vaan löydän täältä mitään. Miten me kansakuntana huolehdimme siitä, etteivät hänenlaisensa miehet syrjäydy, vaan löytävät elämälleen suunnan? No niin, löysitkö sä jotain? Have you in mind? No, oh my god, I'm bolder. I must. Get away from me, you scabby bum sucker. Break your channeling fingers. Your tongue circling your tongue. Voisin jäänyt tehdä Lahdessa. Sitten mä kirjoitin sille vaan siihen, että hei, hito on hyvä idea, että mä laitan korvan taakse. Ja se oli se, kun mä nostin ne valot ja sitten meni niitä ylös, alas. Että se oli niinku siistein mun mielestä niinku näky.
Kiat Waffle ei epähöi käyttää rahoja, se nimittäin ase kiinnostaa häntä. Hän on samalla petturi ja myöskin kemppi aiheuttaa ihmisille pelkkää pahaa. Rock Williams ja William White. Eskraadi pyrkii tekemään makkaroo ja S-Marketin vesillä tekee tulipalo aiheutti sen, että makaroonilaatikot syötiin. Formula 1 voittaja Kimi Sainiktus on kuollut 109-vuotiaana. Hän syntyi 1810-luvulla ja rakastui sairaaseen yhjöön ja hän oksensi jopa Victorin päälle. Ja sitten ne kärryt kulki, kun bam, joku ajaa Victoria päälle. Voit olla yhden ennen kanssa. No ehkä tää tuli. Et valita. En valita kyllä yhtään. Ja niin tuli valtaja Vantaan Pekalle, Selenyksen Pekalle. Mutta Pummon yksin kuljetella kuolisyy oli kolera. Teemu Kolehmainen, miltei ihkomattomat 12 pistettä. Pekallakin komeasti 9 pistettä, mutta näin kävi siis, että Kimi Räikköstä vedettiin tuppaan Kuusamoiden ja Rovaniemen kahviloissa. Etsitään vastusta, jos sieltä joku vastaan rohkenee nousta. Spede Pasasen ohjelman prefektuurista tulee kuluneeksi 58 vuotta. Ensimmäinen lähetys tapahtui Kulumissaan. Bändin vähävaraisia soittajia olivat käytiin haastattelemassa Spedeä ja hän oli eri mieltä tuotoksesta. Ja sitten vielä Pekan fanklubille terveys. Joo, kiitoksia. Mäkin muistamme, joo. Me nimittäin tapaisimme aikaa. Keskenämme vielä. Joo, siinä 50-luvulla. Joo, siinä on aivan, joo. Hyvä, toisemme. Ja tuota noin, näiltä ajoilta ilmeisesti ovat myöskin nämä tämmöiset väiskit ja lennusarjakuvat, joissa sinä kuulemma harrastit hyvin innokkaasti valokuvausta. Joo, ja ohjasit niin silloin näitä sarjakuvia, vai oliko se semmoinen varmasti tunnetun musiikista on Aura Cooper. Sekunnissa paikoin utua tai sumua. Ja näkyvyyttä 9. No, eiköhän kaikki pitäisi olla kasassa, niin pitäisi. Tämä osaa olla vaikeaa, tämä Anneli. No niin pojat. Huomenna meikäläinen lähtee sitten luontoon retkelle unohtamattoman rakkauteensa kanssa, mutta ennen lähtöä pojat pitäisi nyt tutkia, että onko kaikki tavarat koossa. Aloitetaan alasta. Onko airot? On tässä. Missä? No niin, siinä meni retkellä. Oi sit, kun mä oon sanonut, että sohvassa on pinkki, mä purin sen pois. Kato nyt, mitä sä teit. Siinä meni kallis sohva ja tämmösen pinkin takia.
palkinnoksi ihana sadu. Mut ei mutsi, nythän on ilta. Tietysti on ilta, miten niin? No onpa aika omituinen aika sadun kerrotaan. Miten niin omituinen? Illallahan ne sadut kerrotaan. Aha, ja mä tiedän. Mutsilla fatsilla taitaa olla semmonen työjako. Mikä ihmeen työjako? No semmonen työjako, että sä kerrot meillä aina satuja illalla, ja isi kertoo sitten taas sulle satuja aamulla. Siis mitä te nyt oikein taas sinä höpötätti? Eikä me mitään höpötetä! Kyllä me kuultiin, kun fatsi tuli aamulla kuudelta kotiin, niin sä sanoit sille, että nyt alkaa tulla taas niin hauskaa satu, että... Niin, ja me halutaan kuulla niitä samoja satuja, mitä fatsi kertoo sulle. Niin, fatsi kertoo sulle uuden sadun aina joka aamu. Ja ilmeisesti ne on aika jännittäviä satuja, koska sä rupeet aina kirkuen, kun fatsi pääsee sadussaan puoleen väliin, siis tällä lailla. Niin, mut me halutaan kans kuulla niitä jänniä satuja, että me saadaan oikein kirkuun pelottaa. Niin. Tässä oli tällä kertaa uutiset. Oikein hyvää iltaa ja näkemiin. Tässä esityy Jean-Pierre Kupiip Ella Nauhava Kulkuri. Moikka! Miten on naurettava? Jos lauluskilla nauraa, niin se pitää tulla suoraan sydämestä tähän malliin. No niin, lähdetään. No niin. Riemuiten kuljen kuin kuningas mä oisin, maantiellä herra on. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran kuuta on, nauran kuuta on. Kaikki mukaan nauramaan. Tällainen on kaikki päätömyyhän noimmat YouTube, muistakaa!